Loch Nessin hirviöt ovat vihdoin ilmestyneet näkyviin, mutta onko järvi tarpeeksi iso heille kaikille? Loch Ness, peli 2-4 merihirviölle, 8 vuodesta eteenpäin, yhden matsin kesto noin 15 minuuttia. Loch Nessissä pelaajat pyrkivät tekemään hirviöstään mahdollisimman pitkän pelaamalla siihen niin monta palaa kuin vaan pystyy. Pelaajat ottavat omat 12 hirviöpalaansa sekä pään ja pyrstöpalasen. Tämän jälkeen pelaaja ottaa aloituspalansa ja laittaa sen pelialueelle. Pelialueen koko riippuu pelaajamäärästä. Omalla vuorollaan pelaaja valitsee varastostaan yhden palan ja laajentaa hirviötään joko pyrstö- tai pääpuolelta. Peli päättyy, kun kaikki pelaajat ovat joko jumissa tai asentaneet kaikki hirviöpalansa järveen. Se pelaaja voittaa, jolla on vähiten hirviöpaloja jäljellä omassa varastossaan. Loch Ness. Tuleeko sinusta vuoden hirviö ja turistien valokuvauksen kohde?